Onko toi hyppyrimäki aina jäässä? Se vauhtimäen osalta niin pyritään siihen, että se on erittäin mahdollisimman kova ja jää on hyvä. Entä tämä alastulomäki? No siellä taas pitäisi olla semmoinen sopiva pehmeys ja turvallisuussyistä. Niin se on tämmöistä pehmeää tykkilunta. Meillä on täällä erittäin hyvät kunnostuslaitteet ja osaava henkilöstö, joka osaa sen kunnostaa siihen kuntoon, että hyppääminen on turvallista. Me odotetaan tosiaankin, että se pakastuisi ja loppuisi tämä vaihteleva vesisateen ja rännän sekasotku. Että se on ollut tosi haastavaa niin kunnostusryhmälle nyt, varsinkin tuo vauhtimäen osalta. Että se jäinen latu pitää pysyä jäisenä ja lumesta ja rännästä kosteudesta puhtaana. Ja nyt kun tämä pakkanen tulee, niin se helpottaa oleellisesti tätä kilpailuonnistumista ja mäen kunnostusta. Optimaalinen hyppykeli olisi minun mielestä semmoinen 2-3 astetta pakkasta, hivenen vastatuulta ja tuonne loppulentoon vielä vähän enämpi sitä, niin se olisi varmasti semmoinen, niin kuin sitä on nautinnollista kattoa ja se on hyppäjillekin myös nautinnollista. No, tällä hetkellä ei ole mitään muuta estettä kuin että toi tuuli tyyntys, niin siitä nyt on tällä hetkellä kaikki. Tuossa on tällä hetkellä mäki niin kuin aivan ideaalisessa kunnossa, huippuhyvässä kunnossa. Siihen voitaisiin mennä heti hyppäämään, mutta tuuli sen estää. Missä menee tuuliraja hyppäämiselle? Se riippuu siitä, mistä suunnasta se tuuli tulee. Nyt tällä hetkellä se tulee hyppääjän perspektiivistä tuolta vasemmalta puolen sivusta, joka on niin kuin sitten vielä epätasaisesti niin kuin lentoradalla. Että alkulennossa on vähemmän ja sitten tulee kummun jälkeen huomattavasti kovempaa sivusta. Ja se on niin kuin se pahin mahdollinen, että se olisi suoraa olisi tuolta edestäpäin, niin se helpottaisi huomattavasti. Tai sitten suoraa takaa, mutta kun se sivutuuli on se kaikkein pahin este. Eli jos on sivutuulta, kilpailua ei voida järjestää? Kyllä sitä sivutuultakin voi olla, mutta että ei missään nimessä niin paljon kuin nyt.